Joo, hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa tähän seminaariin. Tulevaisuuden ostaja rakentaa kumppanuutta ja vaatii kilpailukykyä. Mun nimeni on Harri Jokinen, tulen Teknologia Teollisuus ry:stä ja toimin tässä tämän seminaarin aamupäivän puheenjohtajana. Muutama sana tästä toteutuksesta. Kuten näette, niin meillä on täällä kamerat, tämä koko tilaisuus tallennetaan ja se on nähtävissä Sitran verkkosivuilla sitten aika nopeasti tämän tilaisuuden jälkeen. Seminaarimateriaali, esityskalvot on kopioitu ja niitä on saatavilla tuossa oven ulkopuolella. Ohjelmassa meillä on yksi muutos aamupäivän puheenvuorossa, toisessa puheenvuorossa. VTT:n Anna Aminoff on sairastunut ja häntä tuuraa tänään täällä tiimivetäjä Juha-Pekka Anttila. Vähän pohdin tässä avauspuheenvuorossa tätä otsikkoa. Yritän avata, mitä sillä tarkoitetaan. Mutta ennen kuin menen siihen sisältöön, niin haluan todeta, että tämän seminaarin järjestäjä teknologiateollisuuden trio-ohjelma, Suomen itsenäisyyden juhlarahasto Sitra ja Suomen osto- ja logistiikkayhdistys Logy ry. Haluan kiittää näitä yhteistyökumppaneita. Ennen kuin puran tätä ostajan näkökulmaa, hankintatointa ja sitä toimittajan kilpailukykyasiaa, niin haluan todeta, että maailma muuttuu nyt kovaa vauhtia. Me ollaan suuressa muutoksessa ja meidän iso, Suomen kannalta merkittävä toimiala, se kasvaa ulkomailla. Ja se ulkomailla tapahtunut kasvu on tietysti heijastunut tännekin ja meidän päähankkijoiden hyvä viennin veto on ollut suuressa merkityksessä siinä, että meidän alihankintasektorikin on kasvanut 5 vuotta. Jos katsotaan, mitä kaikkea siellä on tapahtunut näiden 5 hyvän vuoden aikana, niin henkilöstön määrä on kasvanut voimakkaasti. Liikevaihto on kasvanut voimakkaasti. Yritysten tulokset on kasvanut voimakkaasti. Mutta tässä muutoksen kohdassa kannattaa kiinnittää huomiota myös niihin asioihin, jotka aiheuttaa tulevaisuudessa ongelmia. Ja ne asiat on asioita, jotka liittyy meidän kilpailukykyyn. Tämän toimialan kilpailukyky tuottavuuden mittarilla on tällä hetkellä vaan tyydyttävä. Kone- ja metallituoteteollisuus Suomessa, sen tuottavuus on hiukan alle eurooppalaisen keskiarvon. Ja sen kehitys viime vuosina on ollut huono. Me joudumme tekemään jotakin sen suhteen. Meillä tapahtuu tällä hetkellä jo paljon tässä asiassa. Meidän kone- ja metallituoteteollisuuden, myös kone- ja metallituoteteollisuuden sisäinen yritysrakenne on tällä hetkellä voimakkaasti uusiutumassa. Ja se uusiutuu sen takia, että meidän voimakkaat päähankkijayritykset, jotka vastaavat tästä isosta kasvusta, vaatii nyt erilaisia asioita toimittajakunnalta. Vaatii suurempia kokonaisuuksia, vaatii enemmän osaamista monipuolisilla osaamisen alueilla. Ja se on pakottanut nyt sitten toimittajakunnankin vastaamaan siihen. Ja meillä näkyy hyviä esimerkkejä siitä, että yritykset on ottanut tästä haasteesta kiinni. Erityisesti se näkyy siinä, että meillä on nyt voimakkaasti, meillä on toistakymmentä voimakkaasti kasvavaa järjestelmätoimittajaa, joita tämä toimiala, päähankkijat tarvitsevat, ja sitten järjestelmätoimittajien asiakkaat, ne komponentitoimittajat tarvitsevat. Se rakennuudistus on menossa, mutta se vauhti on vielä aika hidas. Ja tässä tilanteessa, jossa tämä voimakkaan kasvun vaihe on takana, me joudutaan kysymään sitten, että miten me pärjäämme tällä tuottavuuden tasolla.
Me haluamme sanoa, että kuten otsikossa todetaan, tulevaisuuden ostaja rakentaa kumppanuutta. Siis näyttää siltä, että nämä kumppanuusmallit, se kumppanuus, syvä yritysten välinen yhteistyö on merkittävä tuottavuuden parantamisen lähde. Meillä on paljon tieteellistäkin näyttöä siitä, että kumppanuus kannattaa. Ja nyt sitä kumppanuutta rakennetaan. Ja hankintatoimella ostajilla on tietysti aivan keskeinen rooli siinä, miten tämä kumppanuus toimittajien kanssa lähtee rakentumaan. Markkinaehtoisesta kilpailutuksesta on pakko luopua. Ja siellä on selviä syytä tietysti, että minkä takia hankinnan rooli tulee korostumaan ja minkä takia me tänään siitä hankinnasta puhutaan. Siis hankintojen määrä meillä isoilla päähankkijoilla on kasvanut voimakkaasti suhteessa päähankkijoiden liikevaihtoon. Se on ollut vuonna 75 keskimäärin noin 50%, nyt se on yli 70%. Päähankkijat hankkivat yhä enemmän ja sen takia hankintatoimen merkitys kasvaa. Ja kun me tiedämme, että kumppanuus kannattaa, kumppanuus tuottaa kilpailuetuja, kilpailukykyä sekä päähankkijalle että toimittajille, siihen kannattaa panostaa. Ja kumppanuus on asia, joka vaatii pitkäjänteistä yhteistyötä. Ei ole helppoa. Me tänään valotetaan niitä asioita, jotka liittyvät tämän kumppanuuden rakentamiseen monellakin tavalla. Kumppanuuden rakentaminen on siis tärkeää niille isoille vetureille, meidän toimialan päähankkijoille, mutta se on tärkeää tietysti myöskin sitten toimittajille. Päähankkijoiden parhaat kumppanit kasvavat voimakkaasti. Kumppanuus merkitsee siis voimakasta kasvua toimittajayritykselle ja siellä on monta kasvumekanismia. Se, että meidän päähankkijat hyvin hyödyntävät nämä kasvavat kansainväliset markkinat, ovat tehneet sitä jo vuosia, se säteilee toimittajakuntaan tietysti, tilausten määrä kasvaa. Mutta samalla kun toimittajat ostavat yhä suurempia kokonaisuuksia, mutta pienemmältä joukolta toimittajia, niin ne kykenevät parhaat järjestelmätoimittajat ensimmäisellä toimittajatasolla hyötyvät tästä. Toimittajan näkökulmasta kumppanuus, hyvä yhteys päähankkijan asiakkaan hankintatoimeen merkitsee tietysti myöskin pysyviä asiakassuhteita, siis turvaa. Kumppanuus tarkoittaa sitä, että halutaan tehdä pitkäjänteistä yhteistyötä. Saadaan kehitysresursseja. Hankitaan niitä itse, mutta saadaan niitä myöskin asiakkailta. Mutta se tietysti vaatii myöskin rohkeutta ja halua ja mahdollisuuksia, kykyä panostaa, joka johtaa kilpailukykyyn, mutta myöskin siihen sitten, että päähankkijat, kun ovat Suomessa saaneet kehityksen hyvää vauhtiin, kasvaneet merkittäviksi toimijaksi täällä Suomessa, se vaatii myöskin vahvasti kansainvälistymistä ensivaiheessa suomalaisten päähankkijoiden mukana. Suomalaiset päähankkijat nyt tällä hetkellä kysyvät sitä, että kuka heidän kanssaan haluaa lähteä ulkomaille. Tällä hetkellä vastaukset on ollut aina, että ei kukaan. Se on meidän iso seuraava askel toimittajakunnassa, että siellä lähtee joukko toimittajia kansainvälistymään meidän päähankkijoiden mukana. Ja sen jälkeen saa myöskin sitten muita asiakkaita. Mutta oikeastaan näiden kahden näkökulman, sen ostajan näkökulman ja tämän kumppanin näkökulman kautta, niin haluan mennä tähän päivän ohjelmaan ja totean, että me ollaan jaettu tämä niin kuin kahteen osaan, tämä aamupäivän osa, jossa meillä on ensimmäisenä puheenvuoro VTT:n Juha-Pekka Anttilan ja Talent Partnersin Ismo Anttilan pitämänä siitä, että minkälainen tämä hankintatoimi oikeastaan pitäisi olla. Miten hankintatointa pitäisi johtaa, minkälaiset sen operatiiviset toimet pitäisi olla ja miten sitä pitäisi kannustaa, jotta saadaan aikaan niitä pitkäjänteisiä pysyviä yhteistyösuhteita, jotka hyödyttävät sekä päähankkijaa että toimittajaa. Se on erityinen näkökulma näihin kansainvälisiin hankintoihin, joita meidän on pakko tehdä maista, joissa
kustannustaso on kilpailukykyisempi kuin meillä. Me siirrymme maavertailuun. Siis meidän on pakko tunnustaa itsellemme se, että kaikkea me emme täällä voi tehdä. Ja meidän on haettava kumppaneita sieltä, missä työvoimakustannukset on halvempia. Sami Humala kertoo, minkälaisia eroja on 12 itäisen ja keskisen Euroopan maassa tästä näkökulmasta. Ja aamupäivän viimeinen puheenvuoro on viime vuoden päähankkijapalkinnon voittajalta, Andritzilta. Mitä ajattelee päähankkija, joka on palkittu viime vuonna, mitä se ajattelee tästä toimittajasuhteesta ja sen jatkuvuudesta? Iltapäivän ohjelman näette tässä. Mauri Heikintalo tulee ottamaan varmaankin puheenjohtajan vastuun tästä iltapäivän osuudesta, ja siihen me palataan sitten, esitellään se vähän tarkemmin, kun tuo iltapäivä lähtee käyntiin. Mutta omasta puolestani ja näiden järjestävien kumppaneiden puolesta vielä kerran tervetuloa. Pannaan päivä käyntiin ja toivotetaan onnea ja menestystä myös puhujille. Thank you.